This way. Sä vedät paremmin toi lasit päässä kuin normaalisti. Hei, täältä näin tuli viesti. Toisena haasteenanne jokainen suunnittelee ja valmistaa omien mieltymysten mukaisen signature-burgerin. Valmistuksen jälkeen arvostelette toistenne burgerit asteikolla 1–5, kriteereinä maku, visuaalisuus ja innovatiivisuus. Noniin. Häviäjä joutuu siivoamaan keittiön. Cleaning duty. Mä otan ainakin vege-burgerin tästä itselleni. No se kannattaa. You go with meat. Yeah, I have meat. Tää on mun. Sitten mä haluan kyllä tätä korianteria kanssa. Ja... Korianteria! Joo. Haluatko ananas? Todellakin. It's mine! Ei, pois! Pickle? Yes, no. Kaunis. Täällä on juustot. And some Barbecue sauce. Aloitetaan kaikista parhaasta special. jutusta, eli ananasmehun juomisesta. Mitä mä nyt on? I can use this. Oliks mulla se ajoli tässä jossain? No jos mä alan tästä nyt ensimmäisenä paistamaan näitä. Tässä on teille tämmönen pieni vinkki, jos haluatte napata kalan. Funny one here too. Of course you are so funny. Can you smell that? A little bit. Oh no, this one too. Oi. Mä en tiennyt, että tykkäätte leivät. Well done. Lämpenee tässä sun. Vähän pitää olla tommoista. Se menee aika Oi. Oh. No niin, 9. Okei. Cheddar-juusto, siihen päälle ananas. Maybe I use the smaller Ja one. tää laitetaan tohon bursan päälle. Kana sieltä. Ui, nää on ihan kunnon kokoisia. Hei. Everything stop. Joo. Teidän tulee käyttää keittiön kaapista löytyviä humalatilaa simuloivia laseja, kun kootte burgereita. Hei, ne on varmaan nää skimaskit. How many Here. fingers? Hop. Se ei ollut se leipä. Focus. Tosta. Hey now. Less is more. This way. Okay. Good. Yeah. Kantta päälle, että saadaan designista pisteitä, niin suolakurkku, silmät. That's your face. That's Sait sen. Ja tässä, hyvät naiset ja herrat, on vege-burgeri. Vähän tämmöistä suomalaista vibaa kuitenkin tuolla sinapilla. Mayonnaise. Watch out, it's my burger there. Wait. Oh no! Oh, it was just in the middle. Where's my meat? Close. I can smell it. There you come to mama. I think it's there. Looking good. Okay. And there. Bacon! Yes. The reveal. Wow, it's so pretty. Ta-da! This is my drunken burger. This is my meaty bacon burger. We have medium rare beef with cheese mixed with mayonnaise and barbecue sauce. It still looks pretty perfect as someone who looks like drunk when she's making. I can't help it, I'm always perfect. Sä vedät paremmin toi lasit päässä kuin normaalisti. Chicken. Wow. Okay, I feel a little bit drunk. I think you will win. Katto päälle ja... Hui, tässä on mun burgeri. Siellä on pohjalla tommonen lime majoneesi, sitten on kana, päällä juusto, tomaatti, punasipuli, avokado ja pekoni.
Edessämme on 3 hampurilaista ja nyt meidän tarkoitus on arvioida ne maun, visuaalisuuden ja innovatiivisuuden kautta. Kaikki toimii. The avocado, interesting. Sitten meikäläisen burgeri. Toimii. The pineapple Tosi hyvä. outside. Viimeinenhän piti siivota keittiö. Kuka se oli? And you. I don't wanna hear. Mä luulen, että me ollaan kavereita. Bye. Niin kova sotku, että parempi tehdä täällä lasit päässä. Ei kyllä keittiössä pidä touhuta mitään humalassa. Sitten ettei tuu hävikkiä. En mä enää näe mitään sotkua täällä. Ihan kun tossa olisi jotain. Hirveä tahra tossa. Otetaan rätillä. Noin. Ikkunat auki! Sokka! Hoi! Pumppaa! Ja hyvää yötä!